ajattele, että tilojen uudistamisesta avautuisi mahdollisuus kehittää koko organisaation toimintaa. Ja ajattele, että meillä Senaatissa on juuri tällainen työväline. Sen nimi on vaikutusarviointi, ja tästä siinä on kyse. Vaikutusarviointi tehdään tiiviissä yhteistyössä asiakkaan kanssa. Laskemme ja tarkastelemme, miten organisaation toiminta hyötyy uusista toimitiloista. Esimerkiksi näin. Kun toiminnot on keskitetty, säästyy työaikaa ja logistiikkakuluja. Yhdessä vaakakupissa painavat kasvaneet vuokrakustannukset ja toisessa vaakakupissa painaa saavutettujen hyötyjen arvo. Vaikutusarviointi on siis työväline, jonka avulla päätöksentekijä voi punnita investointikustannusten ja hyötyjen suhdetta. Kaikkea ei mitata euroissa. Silloin puhumme laadullisista vaikutuksista ja siitä, että yhteiskunta, asiakkaat ja henkilöstö voivat paremmin. Hyödyt vaihtelevat organisaation toiminnasta riippuen. Esimerkiksi henkilöstön työtyytyväisyys, motivaatio ja turvallisuus nousevat. Asiakaskokemus paranee ja palvelut ovat helpommin saatavilla. Kaiken toiminnan kehittämisen taustalla on kuitenkin vastuullisuus. Vaikutusarvioinnilla kartoitetaan, minkälaista vastinetta rahalle saadaan toimitilauudistuksen yhteydessä. Tavoitteena on, että hankkeella on kustannuksien suurempi positiivinen vaikutus yhteiskuntaan.